No niin, morjesta vaan taas! Tänään meillä on Tetris FIFAn nopein pelaaja, eli Pierre-Emerick Aubameyang, ja tarkemmin sanottuna sen Team of the Season-kortti. Ja mä alan nyt tekemään näitä pelaajien testivideoita, ehkä kerran tai kaksi viikossa, en tiedä tarkkaa määrää. Ja joka jakso te saatte päättää, mitä mä testaan. Eli kommentoikaa tonne alas joku pelaaja, minkä te haluaisitte, että mä testaisin. Ja se saa olla maksimissaan 1 000 000 coinsia, ja se ei saa olla legenda, koska PS4. Ja se kommentti, jolla niiden tykkäyksiä, ja se täyttää nämä ehdot, niin mä aina ostan sen pelaajan ja tein siitä testivideon. Ja tosi moni on kysynyt, että milloin jatkuu Brasilia parhaaksi, niin sitä tulee huomenna tai viimeistään tiistaina, en ole vielä ihan varma. Mutta joka tapauksessa lähetään nyt testaamaan sitä Aubameyangia. Eli mulla on tämmönen tiimi, aika tommonen perus, siellä on Roycea, totta kai Aubameyang, sit Douglas Costa, Kroosia, Hamesia, Casemiro, Dani Alvesia, Timothy Tah, jolla on 99 Strength, Boateng, Alaba ja Neuer. Ihan tommonen solidi tiimi, mutta mitä tulee Aubameyangiin, niin totta kai se on nopea, 99 pace. Mutta lisäksi on 95 shooting, 98 finishing löytyy myös, sitten 83 physical ja peräti 90 strength, mikä on ihan huikeeta, 88 passing lisäksi, eli myös loistava syöttämään STX, ja vielä 91 dribbling, eli Aubameyang on tosiaankin tuollainen koko paketti, löytyy myös mun mielestä pelin parhaat workrate hyökkäjälle, eli high low. Oikeastaan tällä kun katsoo tätä pelaajaa, niin oikeastaan löytyy vain yksi heikko kohta, eli 3 tähden heikko jalka ja 3 tähden skillit. Jos se olisi vaikka tupla 4, niin taisi ehkä pelin paras pelaaja, tai ainakin tosi lähellä sitä. Ja tähän mennessä mä oon tehnyt 7. pelissä 22 maalia ja 0 syöttöä, koska en mä paljon syötellyt sillä. Mutta siis vähän yli hattutempo per peli, ihan loistavaa, kaikki yksi divarissa. Ja nyt me pelataan 2 peliä sillä, molemmat tietenkin ykkösessä, ja katsotaan miten käy. Ja tässä tuli päivä joka vastustaja. Melkein full Ranska-tiimi, on myös vähän laliikaa ja valioliikaa. Löytyy Benzemaa, Lacazette, Griezmannia, Ben Arfaa, Matuidia, Diarra, Alba, Mathieu, Koscielny, Bellerin ja Hugo Lloris. Näyttää oikein mielenkiintoista tiimiltä. Ja en tiedä, varmaan tulee tiukka matsi. No niin, Alba heti alkuun. Testataan vähän sun longshotteja. Eli nyt on vetopaikka siitä, come on, sinne! Ohohoho, oi oi oi! 3 minuuttia pelattu ja Pierre-Emerick Aubameyang pistää sellaisen pommin, ettei Hugo Lloris voi maalilla yhtään mitään. Loistava veto. Ja hyvin alkaa tää eka peli ainakin. Sinne vaan Aubaa läpi. Tää jamppa jos joku on nopee, joten ei pitäisi kenenkään saada kiinni, come on. Siitä vielä yhdestä ohi. Okei, täällä on voimaa, se on hyvä. Vetoharhautus. Pysyy vieläkin pallo. Siitä, noin. Ja 2-0, kyllä. Pierre-Emerick Aubameyang, kyllä tuolla 98 finishingillä kelpaa viimeistellä. Lisäksi ihan älyttömän nopea ja vahva. Joten minkä sitten, eihän tota jamppaa voi mitenkään pysäyttää. Ja 2-0 tilanne. Hyvin on tää peli lähtenyt kyllä käyntiin kieltämättä. Niin Auba, oisko vielä hattutemppu nopeasti. Siitä veto. Ja näin, todella helppoa. Siis oikeesti ykköstivari, tunnu ykköstivarilta, kun sulla on tää äijä. 14 minuuttia ja hattutemppu, ihan huikeeta. Yksi nopeimmista hattutempuista, minkä mä oon tänä vuonna muistaakseni tehnyt. No niin Aubaa. Oisko vielä yksi longshot? Oisko mitään? Ei, lähellä käy. Hyvä oli myös torjunta. Miksi mulla on Auba kulmanantajana? En tiedä. No syötetään sille ja lähdetään vaan kuljettamaan. Sun pitäisi olla vahvempi kuin Bellerin. Miten sä saa tönäistä Auban pallosta pois? En ymmärrä. Noin, saako nyt kansan toiveensa toteen? Auba läpi! Ja sinne menee! Nyt kansan toive käy toteen! Ja Aubameyang pistää 4-0. Kyllähän tää peli on aika helppoa, kun on tällainen mies tuolla kärjessä. Aivan törkeen OP-pelaaja, sen voin sanoa. Noni Auba, oisko vielä 5. maali? Vähän skilliä. Ai ai ai, paha takli, mutta Auba ei kiinnosta. 3 metrin heikolla lakiin, palla kyllä löytää maaliin. Ja joo, ei siinä, en mä tiedä mitä tähän voi enää sanoa. Helppo peli. 5-0, peli on täysin selvä jo. Oisko tuplahattu vielä mitään? Onhan se! Auba, 6 maalia. Päättyi sitten tää peli, meinaan. Tästä ei kauheasti jäänyt kerrottava jälkipolville. Tyhmä virhe. Tehdään nyt sit. Pakko kai se on tehdä rokottaa, mut siis miksi toi syöttää suoraan Auballe? En mä tiedä, ehkä tuolla motivaatio on mennyt, mut silti siis please. 7-0 tilanne, Auba tehnyt kaikki luonnollisesti. Vähän alkaa käydä jo sääliksi ton puolesta ehkä. Ja siihen päättyy peli 7-0. Se oli yhden miehen show. Ja eipä tässä oikeastaan mitään kerrottavaa ole. Mennään taputuksella toiseen matsiin. Ja toinen vastusta saapuu tässä. Siellä on full BPL. Aika tommonen tylsä Staricia, Williania, Eriksenia, Smalling. En edes jaksa luetella noita kaikkia. Ihan peruspelaaja, varmaan kaikki tietää. Mut siis joo, toivotaan, että tulee nyt tiukempi matsi. Nyt Neuer huolella. Huolella mä sanoin. Nyt siellä on tyhjä maali ja sinne menee. Sinne menee Raheem Sterling pistää 1-0. Tosi huonosti tuli Neuer vastaan, jäi tyhjä maali ja helppohan tosta on pistää. No niin Auba, long shot, come on, ui ui! Etukulmasta koitti Auba pistää, ihan hyvä yritys mun mielestä, mutta kuitenkin ei nyt kauhean lähelläkään maalia lopulta. No niin Hames, sulla on hyvä veto, varsinkin vasemmalla.
ei mene tällä kertaa. Siitä syöttö sitten vaan läpi Auba. Sieltä tulee se syöttö, juokse vaan. Okei, tulee Roisille. Ja ei. Loistavaa, Toni. Nyt Auba, come on. Vetoharautus. Toinen. Ja nyt vasen jalkaveto. Siitä, okei, vedit oikealla. Ja vedit ohi maalin sitten. Nice, Boateng. Loistavaa puolustusta. Oisko mitään vastahyökkäys? Come on, James. Auba, nyt se liike. Tee se liike. Sulta puuttuu välillä se liike, koska jos sä lähtisit ylöspäin, niin sä olisit kyllä aina eka pallossa. Mut välillä se liike vähän uupuu. No nyt tullaan hienosti, nyt tullaan hienosti. Mut viimeistely uupuu tällä kertaa. Come on, Auba. Spurtataan vaan, oot nopeampi kuin kaikki. Ja oot suurinta osa pelaajista vahvempikin. Siinä nähti sitä voimaa. Siitä vaan veto. Mihin? Nyt on kyllä, nyt on vähän vedot. Sihti hukas, sanotaanko näin. Noin, nyt Auba, nyt sä oot läpi. Saletisti, siitä vaan finesse. Hei, come on! Miksi se nyt viimeistelee? Missä se 98 finishing nyt on? Viime pelissä tehtiin kyllä kaikesta, mutta sit kun on tiukempi matsi, niin ei, sitten ei mene mitenkään maaliin. Noin, ja puolella loppu vielä. Nyt Auba, nyt on sun pallo, nyt on niin sun pallo. Ja tästä vaan veto. Hei, äijät, come on! Nyt Auba, mua ei kiinnosta, vaikka mä teen sun etimaalin, kunhan nyt tulee vaan se maali. Tää on niin sun pallo, come on, juokse, juokse. Klein, et sä voi ottaa pois. Auba, please! Mikä nyt on? Miksei se viimeistele sit mistään? Monta läpi on nyt hukattuna. Viime pelissä meni niinku sen aiemminkin kaikki, ihan kauempaakin. Ja nyt ei sit vaan tunnu menevän mitenkään. Heti kun tulee vähän huonompi joukkoja vastaan, niin tää EH alkaa vaikuttamaan. Eikä viimeistelystä tuu yhtään mitään. No niin, Auba, nyt juokse. Jos Vertonghen ottaa sut kiinni, sä oot huono. Sä oot vaan huono. No eihän se ota. Mutta ei, ei mene vieläkään. Nyt oli ihan ok yritys. Oli vaan hyvä torjunta. Mut siis, kyllä kohta se maali luulisi tulevan. Oikeesti. Starits! Starits, kyllä se osaa vetää, mut sitten... Sit kun Auba vetää, niin... Ihan... Mä oon sanaton vaan, siis... Ei nyt vaan oikein kulje tää peli. Välillä on näitä pelejä ja... Ei näitä vaan oikein voi voittaa. Kyllä te varmaan tiedätte nää pelit. Jos olette pelannut vähänkin yli 10 matsia uuteessa, niin tätä vaan tulee välillä. Eikä silloin ei vaan voi voittaa. Tai ainakaan mä en voi voittaa. En sit tiedä. Noin nyt, Auba. Tee se liike, tee se liike. En mä voi syöttää sulle, jos et tee sitä liikettä. Nyt James, voita se pääpallo, loistavaa. Come on, Auba, nyt. Nyt on läpi. Nyt on niin läpi, jos tää ei oo paitsio. Ja ei! Miten sä et nyt tee mistään? Siis ei. Ei oikeesti. Siis tää on ihan naurettavaa. Hukkoloris, jostain se käsi vaan, en mä tiedä. Kun vähän vaikea uskoa, että se vika olisi mussakaan. Viime pelissä mä viimeistelin kaiken, oikeesti joka helvetin paikan. Nyt on muuten Auba... Okei, ei oo, mutta siis niin, viime pelissä mä viimeistelin joka helvetin paikan. Ja tässä pelissä ei mene mikään maaliin. Nyt Auba, juoksee villi lapsi. Hei, Viljan, jollain tyylin 70-60 strengthillä työntää Auban maahan, come on. Mitä tää on? Saatiin vapari sentään. Ja Auba saa vetää sen, koska Auballa on yllättävät vaparit. Ne statsit ei mitään älytöntä. Mut mä oon tehnyt muutaman vaparimaalin. Ja aika hieno itse asiassa. Katsotaan miten nyt käy. Auba! Ja ei. Ihan ok veto, mutta ei sit lähelläkään ollut mennä maaliin. No niin, jos Douglas Costa onnistuisi, kun Auba ei onnistu. Tästä finesse. Ja mikä finesse toi nyt on maata pitkin? Ja viimeinen chanssi tulee tässä. Tää varmaan menee maaliin, kun sillä ei mitään merkitystä. No ei mee, ei mee. Siihen päättyy varmaan peli. Päätän nyt se peli oikeesti jo, tuomari. Ihan turha tässä mua kiduttaa enää. Noin, ja siihen päättyy peli. 2-0 hävittiin. Ois musta vähintään tasapeli pitänyt saada tosta. Mut välillä, nää on näitä pelejä vaan, nää on näitä pelejä. Ekkas pelissä Auba teki 7, toisessa 0. Ja vielä nopeet loppusunat Aubasta. Eli aivan mahtava pelaaja, vaikka te viimeinen peli nyt menikin vähän miten meni. 9. pelissä teki 29 maalia, mikä on ihan huikea saldo. Oikeastaan ainoa heikko kohta edelleenkin, mitä mä Aubasta sanoisin, on toi kolmantainen skillit ja heikko jalka. Joten lopulliseksi arvosanaksi mä antaisin Auballe 9.9, tekis mielellään taas se 10, mutta mä en voi antaa noiden heikkouksien takia ihan sitä 10, vaan mä säästän se 10 arvosanan jollekin vielä paremmalle pelaajalle. Mut joo, kertokaa ihmeessä, että ketä te haluaisitte, että mä testaan ensi videossa. Muistakaa, että se budjetti on maksimissaan milli ja PS4, eli tonne alas vaan kommenttia, jos teillä on joku pelaaja mielessä. Mut joo, ei siinä muuta. Jos pidit videosta, painamista tykkäysnappia, pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Käy seuraamaan Instagramissa ja Twitterissä. Löydät ne samalla nimellä, kuten kanavankin, ja löydät myös linkit tuolta alhaalta. Se olisi ensi videoon. Se on moro!